Toinen runo. Maaseutu yliopistoon. Täytyy tuottaa, vähennetään väkeä, nostetaan vuokria, ei lisätuloja. Täytetään polyureita, anilla huoneita, suljetaan ovia ja ikkunoita. Filosofit, muut kiihdyttimet, kaikki laitteet, labrat, arvottomia ja turhia. Taas on korotettava, väkeä vähennettävä, huoneet pienenevät, neliövuokrat nousevat. Käymälöissä ja käytävissä aikataksa. Viimeinen vuokralainen sanoo itse itsensä irti itsevaltiaan rehtorin asemasta. Eläköön! Maaseutuyliopisto on surmannut itsensä. Rakennuksen poisto tuottavampi kuin hoito. Ole ilman huonetta, tee etänä, etsi nainen, joka antaa asunnon ja puolet valtakuntaa. Tai hanki erotetun filosofin asumistuki. Opeta, aja ja asu taksissa. Se on ilmaista, jos oppilaasi maksavat. Ei kuuntele laitetta. Malli kehitetty Prahassa. Paossa salaista poliisia. On mentävä kadulle. Taksi, Helsinki, Herttoniemi, Pasila. Haloo, missä alkaa kapina? Haloo, Tukholma, Oslo, Kööpenhamina. Haloo, uhrina on hyvinvointivaltio. Haloo, haloo, onko jo kaapattu puhelinverkko? Vai haloo, myyty eniten tarjoavalle? Näin, illan kuulostiin. Oulusta asti tullut skapailemaan tänne ravintolaan ruokalaan Ondaan, anteeksi. Ajalla 2:40. Kolme runoa, erittäin rohkea avaus siinä mielessä. Monelta on kuultu vain tämä yksi runo, mutta nyt kuulimme jo kolme runoa. Tuomaristo jälleen kerran tekee oman vaativan tehtävänsä ja siellä on jo ensimmäisten hätäisten peukalot pystyssä. Se on oikein, 2 tuomaria on valmiina, 3 tuomaria on valmiina, 4 tuomaria on valmiina ja 5 vielä miettii. Ei mitään kiirettä, meillä on koko ilta-aikaa. Sieltä se tulee hyvät naisten herrat ja tuomarit antetaan pisteenä. Sieltä ne tulevat 8,9, 8,2, 9,4, 8 ja 7,6.